Tämä iso kone on kirja. Sen tehtävänä on viedä lainat lapset sinne, missä ei ole kirjastoauto. Ja kirjaston hoitajat Mika ja Natalia ja Markus lastaavat kyytiin lastenkirjoja, koska nyt ollaan menossa päiväkotiin ja alkoon. Löytyykö joukosta sinulle tuttuja kirjoja? Mika asettuu kuljettajan paikalle. Ennen lähtöä hänen täytyy puhaltaa alkolukkoon. Sen avulla Mika tietää, että ei ole varmasti ajokykyä. Mika käynnistää moottorin avaimella. Vipua kääntämällä hän vapauttaa lapset. Onpa kirjastoauton kyljessä hieno kuva. Mika ohjaa kirjastoauton taitavasti oikein. Peruuttaessa kuuluu varoitusääni. Mene sinä helvettiin siitä! Että kaikki varmasti osaavat varoa. Sitten ovi auki ja innokkaat lapset pääsevät sisälle. Mitähän kirjoja Mika haluavat lainata? Mä valitsen noin. Taisi löytyä tosi kiinnostavaa luettavaa. Ohjauspaneelin napeista se pannilleen napsua jo. Ulkoramppi liukuu kirjastoauton sisään ja ovi sulkeutuu. Kaka ja Mika ajaa tietenkin, se on sen faijan auto. ei ole. Ja matka jatkuu. Seuraava pysähdys Alkon edessä. Lapset pääsevät sisään ja alkavat etsiä kiinnostavaa luettavaa. Kun mieleinen kirja on löytynyt, Mika lukee kirjakoodin lukijalla lapset koodin, Mika koodin ja Natalia koodin. Sitten luetaan vielä kirjojen koodit. Näin tiedetään, kenellä lainattu lapsi on. Sitten matkaa. Kyllä on hienoa, että on olemassa.